Σύνε σε μένει. Σύνε σε όχι αυτό το κλίμα. Mitä hän tekee? Kumpikaan ei ole vielä kaatunut. Sinne kaatui yksi mies. Ja siellä. Siinä. Hän lataa. Sieltä tuli uusi mies. Siellä hän lataa. Asettaan. Hän lähtee hyökkäykseen. Mitä hän tekee? Sinne kaatui. Ja sieltä lähtee takaisin peissiinsä. Uusia miehiä taas näkyvissä. Ja tämä hän liukastui ja kuoli. Minä tulen vaan ja tapaan kaikki. Kukaan ei tapa mun veliä! Ole!
Siamo con Nat Thomas. No, è sur che ti ti ti. Si è la cattiva massa. Poi non nose. Si è la mutone. Ja sinnehän kaatui. Mm-hmm.